Tämä on kestävyyskasvatuksen tiekartta. Kun haluat kehittää kestävyyttä koulussasi, seuraavat asiat kannattaa ottaa huomioon, jotta se onnistuu. Ensimmäinen askel kartalla kertoo, miten ihmisiä voi saada mukaan kehittämään koulun toimintaa kestävämmäksi. Kukaan ei voi maailmaa pelastaa yksin. Me kaikki haluamme hyvän tulevaisuuden. Toimitaan siis yhdessä hyvän tulevaisuuden puolesta. Kun ihmiset kokevat itsensä tervetulleeksi, he sitoutuvat helpommin. Tarvitsemme tietoa, jotta voimme ymmärtää, miksi kestävyyden edistäminen on tärkeää. On tärkeää oppia, miten luonto toimii ja miten meidän ihmisten hyvinvointi on riippuvainen hyvinvoivista ekosysteemeistä ja luonnosta. Yhdessä olemme viisaampia. Erilaisten ideoiden, tarpeiden ja näkökulmien yhdistäminen voi tuottaa viisaita ja toimivia ratkaisuja. Siksi kannattaa kuunnella huolella, keskustella ja kutsua erilaisia ihmisiä mukaan tekemään päätöksiä. Toinen askel keskittyy siihen, miten määritellä ongelma. Mitä meidän siis kannattaa yrittää muuttaa juuri meidän koulussa? Kestävyyden edistämiseen liittyy monta asiaa, ja siksi sitä kannattaa ajatella monesta eri näkökulmasta. Oikeastaan kaikki liittyy kaikkeen. Siksi on olennaista tutkia ja tarkkailla ensin, miten asiat ovat tällä hetkellä koulussasi, ja selvittää, mitkä kaikki asiat ja ihmiset vaikuttavat nykytilanteeseen. Mikä tai kuka ongelman oikeastaan aiheuttaa ja mistä se johtuu? Meillä on myös uskomuksia ja tapoja, jotka saavat meidät toimimaan kestämättömästi ympäristön kannalta. Ei ole selvää, miksi ajattelemme niin kuin ajattelemme. Erilaiset taustamme ja kulttuurit sekä asenteet vaikuttavat tapoihin me ajatella ja toimia. Niitä on vaikea, mutta ei mahdotonta muuttaa. Mikä toimii koulussamme tai yliopistossamme hyvin ja mitä pitäisi muuttaa kestävämmäksi? Meillä on sekä jalanjälki että kädenjälki. Jalanjälki tarkoittaa käytäntöjä, jotka kuluttavat tai saastuttavat luontoa ja ympäristöä. Kädenjälki taas tarkoittaa myönteisiä vaikutuksia. Miten opimme koulussa tai yliopistossa ajattelemaan ja toimimaan ympäristön kannalta vastuullisesti? Minä voin tehdä ympäristön kannalta tärkeitä tekoja ja aloitteita. Kolmas askel rohkaisee meitä ajattelemaan mahdollisia tulevaisuuksia meidän oppilaitoksessamme. Kuvitellaan yhdessä unelmatulevaisuus. Jos vapautat ajattelusi, voit löytää uusia ratkaisuja. Jos kaikki olisi mahdollista, mitä tekisit kestävyyden edistämiseksi ja mitä kaikkea muuttaisit? Kannustakaa toisianne muutoksessa. Vaikuttaminen ja toimintatapojen muuttaminen voi olla hankalaa. Mikä auttaa meitä sopeutumaan muutokseen? Kun toimimme yhdessä, muutoksen tekeminen voi olla myös hauskaa ja inspiroivaa. Ajattele laatikon ulkopuolelta. Kun ongelmat johtuvat tavallisista totutuista tavoista ajatella, muutokseen tarvitaan näkökulman vaihtamista. Ajatellaanpa siis luovasti ja keksitään ja kehitellään uusia tapoja ja keksintöjä. Neljäs tiekartan askel opastaa, miten edetä ideoista käytännön toimintaan, sanoista tekoihin. Muutokset eivät tapahdu itsestään. Tarvitaan tiimi, joka edistää muutosta, henkilöitä, jotka ovat vastuussa muutoksen toteuttamisesta,
Kaikkia pitää innostaa ja kutsua mukaan toimintaan. Myös johtajien tuki toiminnalle on tärkeää. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Kun olette päättäneet, mikä on ongelma ja mikä on tavoitteenne, tarvitsette toimintasuunnitelman. Kuka tekee mitä, kenen kanssa, milloin, miten ja mitä resursseja tarvitsette. On löydettävä aikaa, rahaa ja hyvä meininki, jotka mahdollistavat muutoksen. Jos kestävyyttä pidetään tärkeänä asiana, silloin sille täytyy löytyä aikaa ja siitä täytyy tulla koko koulun arjen toiminnan osa. Nämä olivat kestävyyskasvatuksen tiekartan 4 askelta. Kiitos kun olet mukana tekemässä tärkeää työtä kestävämmän maailman puolesta. Jos haluat lisää tietoja, katso noin 20 minuutin video tässä osoitteessa. Ohessa myös linkki englanninkieliseen viralliseen raporttiimme.